Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiinia ja tänään me pelaillaan Halo Infiniten monin peliä. Ja tuossa Lyrtsin kanssa käytiin ottaa vähän noita Rankedin sijoitusmatseja, niin tällä videolla näette nyt tuon Team Slayerin, ihan perinteisen Team Slayerin eli Team Deathmatchin niin kuin matsin tuommoisessa Bazaar-kentässä, joka muistutti vähän CSGO on Dusti-mappia, tai jotenkin tuli Dusti-mieleen, kun se on tuplaovet ja kaikki muut hienoudet siinä, niin, mutta mennään katsoa, että miten Halonuubien kävi, mennään sanoa Kodinuubien, mutta Halonuubien kävi. Vähän tylsä kyllä tuo latausruutu. Joo, ja yllättävän pitkään kestää toi otsihaku. Se varmaan ottaa niitä konsolipelejä. Se voi olla jo. Se on ihan mahdollista. Basaari. Tämä on basaari. Päästiin uuteen kattoon. Tämä näyttää ulkonäöllisesti ihan kivalle. Ja niin kuin ensisilmäyksellä vaikka nyt hirveästi kerennyt nähty. Mut mikä tää oli tää peli? Oliko tää Slayeri tää peli muuta? Vai mikä tää oli? En mä yhteen katso. Mä en kattonut nyt yhtään tätä. Menypät ja kaksioilla on värit. Oh. Täytyy tappaa vaan. Mä tuun sun kanssa tänne jonnekin. Onkohan tässä, mikähän tässä on tää time to kill, niin siellä on vissiin sniperi ainakin tuolla vastustajan puolella. Voi pirsut paviaani. Yks sieltä ainakin kuoli. Vittu, se tulee selkään jo vähän. Vai tulee, ei. Joku ottaa vähän latailla itteensä. Mikäs tää on? Mistähän ne tulee? Mennään tänne sivuun. Tää on varmaan haulikko. Täällä on tuplaovet, kun CSGO. Joo. Mikä Dusti vai mikä se? Eiku. Dusti. Ok, tuolla oli tämmönen granaattilautseri, mulla oli ihan haulikko. Jep. Joo, kävi. Tappamassa sen paskiaisen. On kyllä vähän tämmönen CSGO. Ei nyt. Gain the lead. Tuotana, kun on tiukka meininki. Tässä nyt vähän liikkuu enemmän kavereitten kanssa. Oot siellä. Mä siellä on joku vastustaja siellä. Ei saatana. Mäkin kuoli ekan kerran. Perkele. Sain tapettua se, mikä tappoi sut, mutta mä vissi itse kuolin kanssa siihen. Mä ajattelin, että mä tapasin, kun se on pehmeänä siinä, niin mutta... Sieltä lähti ainakin yksi. Paljon tästä täytyy saada 50 tappoa, vai paljon se oikein on tästä aikaraja loppu. Tää sieltä tulee vissiin selkää jo vai? Joku hyppy, Heikki. Hyvä. Aha. Se naatti melkein tappoi. Kostin sut. Yes. Ei tuolla parvella oli. Tai siellä ylhäällä oli joku kaveri. Abuva. Mitähän se tää? Mulla on joku ihan ihme ase. Joo. Mä en nyt taas kapoin. Tässä on tämmöset pinkit piikit. Joo, niin se ampuu, onks se niidleri? Ampuu niit piikki. Tuleeko sieltä sun selkään? Se kuoli! Sieltä tulee toinen. Tossa on muuten haulikko se ensin. Ko? Mä en oikein tiedä haluuks mistä. Tuo haulikko kyllä voisi olla ihan hyvä. Ei vittu, sieltä tuli kaksi kaveria vastaan, en pystynyt tekemään mitään. Vissi joku teurasti ne singolla. Ihan hyvä. Tässä noita granaatteja muista ampua kans. Ei vitsi, mä kuolin kun mä luulin, että se sai sen jo. Joo, mä ite hyppäsin tyhmästi. Mä tapoin sen, mut sit mä hyppäsin tyhmästi sinne niin suoraan eteenpäin. Se oli toinen vihollinen. Odottamassa sitten sitä.
telotustiimi. Tästä oli aivan tällä telotustiimiä liikkuu. Assisti. Missäs täällä on? Vittu, kuole pois. Kiitos. Saitte sen. Täydellistä. Täydellistä. Assisti siitä. Mä otan sen ihan tyytyväisenä, se assisti. Loistavaa. Missä niitä on? Ei! Apua. Nyt tuli itelle lähtö. Mikäs tää? Plasmapistoli. Siellä vittu vissiin sniperi tuolla kaverilla. Se on vähän huono tilanne nyt. Toi plasmapistoli on huono. Ei sitä enää ikinä. Kostin. Plasmapistoli on semmonen niinku... siis se mikä ampuu sitä ihan vaan silleen vähän niinku toi... Rynkkykin periaatteessa. Eiku pistooli? Niin joo, totta. Joo, plasmapistoli. Joo, sori. Sekoilin niin sanotusti. Tää menee niin ei tuplaaville! Menee keskittymiseen tässä sitä homma. Noin. Sieltä lähti se. Paskeinen heitti naatin mun jalkoihin. Mäkin yritin heittää sen, mutta se näköjään tuli sen verran eteen sieltä. Ei jäädy niihin naatteihin. Perhanan. No ei se mitään. Otetaan. Ei vitsi, tuli. Tuo suoja vai mikä tuolla? Joku suoja. Mulla on nyt vähän menettänyt. Olisiko ollut joku suoja, kun vittu mä en sanonut sitä millään, sit se löi, mutta vittu kun mä en muista tota... Mulla on menetty meidän johtoasema. Ollaanko? Ei, mä 37 kastuun. Me oltiin äsken ihan sikapäivä, kun tota, se täällä on vihollisia. Tällainen, juokseeko täällä kanojakin täällä? Vai näetkö näkyjä? Kunnon CSK-mappi, kun kanatkin juokse. Joo, en mä tiedä voi, että mä näen näkyjä. Tää on kyllä oikeesti tosi paljon tänne. CSK-mappi. Tästä tulee kyllä se vähän mieleen. Mikä ihmeen tuolla on joku ihmeen suoja? Ammattiin sitä kolmesta ja se ei kuollu. Tähän yhden tyypin siitä tapettua. Totani. Täällä on nyt joku... Oliko tossa si... Ei kun tää tuntuu. Nyt niitä kaksi tuli vastaan perhana. Ei. Sulla on aika hyvä määrä assisteja, sä oot aika paljon osunut, mutta tota niin, et saanut sitä viimeistelevää. Joku muu on varastanut sen tapos. Niin jo. Perus. Tulee vähän naattia näköjään. Missä täällä on? Siellä. Jos täällä on nyt tilanne 46-31. Ihan hyvä tilanne. Nyt tulee selkä. Sieltä nyt tultiin. Vittu kun mulla oli ne suojat. Ei vittu. Menny niin. Perkele. Tota. Nyt pitäis saada vähän petrattua tätä hommaa. Ja joku on tosiaan nyysinyt kaikki mun tapot. Onks tässä mitään karttaa mistä näkee, että missä on vihollisia? Ottiks tää joku pitu shieldin tuolta? Tai niinku minkä sä otti tuolta? En mä tiedä. Ei se varmaan shieldin ottanut, mutta... Satana kuoli tuohon. Mikäs se on? 49. Se on nyt yks tappoina. Boys and girls. Mikä ihmettö on toi, kun siitä tulee tämmönen harmi? Se on joku shieldi. Ei, en saanut sitä äijää sieltä. Mä ajattelin, että nyt
Nyt mä nappaan sen viimeisen tapun tähän matsiin, mut paska vitut. Ei lähelläkään. Tässä on 44, nyt täytyy vähän petrata. Uhu. Oikeesti meikin on 12 assistia ja 10 tähkää. Joo, itellä vähän hyytyy ne tapot tohon loppupuolella. Jäi vissiin josko 14. Alkuun meni ihan hyvin. Ihan hauska oli. Perusleijeri. Saa vähän tommosta. Practice makes perfection. Play any matches 1-2. Mun mielestä kyllä me pelattiin joka niin, toinenkin. 14-11-8 oli assisteen. Akkurasi 43.08. Kiitokset, että kattelit videon. Pistä ihmeessä peukku, jos tykkäsit. Ja tilaa kanava, jos haluat nähdä materiaalia jatkossa. Ei tässä sen kummempi tällä kertaa. Seuraavaan kertaan ja moro moro.